Tällä videolla esittelen Säämäjärven ja Veskelyksen kylien historiaa vanhojen ja vähän uudempien valokuvien avulla. Säämäjärvi oli Aunuksen pohjoisosassa sijainnut järvi. Sen pinta-ala oli 266 neliökilometriä. Säämäjärven etelärannalla olivat Säämäjärven ja Jessolan kylät, joissa asui eniten karjalaista väestöä. Lähdemme tutustumaan Säämäjärven kyliin Suojärven pitäjästä, sillä Suojärven kirkonkylästä oli vanhalle rajalle ainoastaan kaksi peninkulmaa. Suojärven Leppäniemen, Hautavaaran ja Hyrsylän kylien naapurikylinä rajan takana idässä olivat Kangasjärvi, Multaselkä, Tsalkki, Onkamos, Maaselkä, Veskelyksen eri kylät, Sotjärvi, Jessoila, Säämäjärvi ja Korsankylä. Kesällä 2018 kävimme tutustumassa Veskelyksen ja Säämäjärven kyliin. Matkallamme oli onnea, sillä aurinko paistoi lämpimästi ja saimme nauttia vanhojen karjalaiskylien historiallista tunnelmaa. Maantiet Suojärveltä Veskelyksen saakka olivat huonokuntoisia, mutta Säämäjärvellä teiden kunto parani. Suojärveltä etenimme autolla ensin Suojujoelle ja sieltä eteenpäin kohti Hautavaaraa. Hautavaarassa kävin ensimmäisen kerran kesällä 2006 ja tutustuin silloin kylän suomalaisrakennuksiin. Hautavaarassa asui ennen talvisota mummoni veli Kuisma. Hänellä oli siellä pieni kauppapuoti. Hautavaaran kylässä on vielä kymmeniä vanhoja suomalaistaloja ja suurimmassa osassa niissä on asukkaat. Hautavaaran kylässä ei ollut viimeisellä käyntikerralla enää kauppaa. Hautavaarasta etenimme autolla kohti Veskelyksen kylää. Matkalla ohitimme Hyrsylään ja Iknoilaan menevän huonokuntoisen maantien. Eräs venäläinen mies kertoi, että sille tielle tarvitaan hyvän maavaran omaava maastoautoja. Ja sen takia emme lähteneet ajamaan Hyrsylää. Säämäjärven karjalaiskylistä lähinnä Suojärven kyliä olivat Kangasjärven ja Multaselän kylät. Kangasjärven karjalaisten asuttama kylä sijaitsi Suojujoen takana silloisen Neuvostoliiton puolella. Lähin suomalaiskylä oli Leppäniemen itäpuolella sijainnut Hallaselän kylä. Siellä asui muun muassa eskelisiä, purkusia, tuiskuja ja rötsiä. Simana Tuisku rakensi Hallaselkään vuonna 1932–33 Kangasjärven tsatsounan tyylisen pyhätön ja nimesi sen Johannes Kastajan tsatsounaksi. Hallaselästä itään Kangasjärvelle oli ennen vanhaan kärrytie ja Suojujoki ylitettiin silloin lautalla. Tietä parannettiin jatkosodan alussa syys-lokakuussa 1941 ja samalla Suojujoen ylirakennettiin silta. Kangasjärvellä ja Multaselässä asui 20–30-luvulla kymmenissä taloissa karjalaista väestöä. Sukuniminä olivat tuolloin Rötkinä ja Johra. Kylään rakennettiin 1800-luvulla pieni kylätsatsouna, jonka venäläiset siirsivät myöhemmässä vaiheessa Veskelyksen kylää. Kangasjärvellä ja muissa Säämäjärven kylissä puhuttiin ennen vanhaan Liiviä, Aunuksen ja Tulomjärven murretta. Näitä murteita käytettiin yleisesti myös Suojärven ja Salmin eri kylissä. Näin ollen yhteistyö rajan molemmin puolin oli helppoa, kun heillä oli sama kieli. Rajan takaisissa kylissä elettiin aiemmin rauhallista elämää, mutta 1920-luvulla ja 1930-luvulla elämä muuttui. Neuvostoliitto alkoi tyhjentää rajakyliä vuoden 1931 aikana. Kangasjärven ja Multaselän kylän asukkaat pakkosiirrettiin Siperiaan vuonna 1933. Kylien asukkaiden pakkosiirtoja toteuttivat NKVD:n sotilaat, bolshevikit ja tsekistit. Kesällä 1931 kiinniotot ja karkoitukset olivat vielä satunnaisia. Ensimmäisenä pidätettiin talonpojat, jotka vastustivat kollektiivitaloutta.
Vuosina 1933-36 pidätettiin ihmisiä jo perhe- ja kyläkunnittain. Suomen sukuiset vanhukset ja naiset siirrettiin Petroskoen vankileirin kautta Siperiaan. Nuoremmat miehet pakotettiin liittymään neuvostoarmeijaan. Tuossa vaiheessa osa rajan takaisten kylien asukkaista pakeni Suomeen, jossa heitä odotti suomalaisten rajavartijoiden kuulustelut. Osa Karjalan pakolaisista jäi kuulustelujen jälkeen asumaan Suomeen. Vuonna 1922 Karjalan pakolaisia oli tullut Suomeen jo 10 000 henkeä, vuonna 1931 heitä oli jo 12 000 henkeä. Ja vielä vuonna 1938 Suomessa asui yli 5 000 Itä-Karjalan pakolaista. Heinäkuussa 1935 Karjalan keskuskomitea päätti Suomen vastaisen rajan rajavyöhykkeestä. Rajakylissä asuvat saivat asua omissa kylissä, mutta muihin kyliin oikeuttavia lupia ei myönnetty kaikille karjalaisille. Rajavyöhykkeeksi luettiin kaikki Repolan, Porojärven, Säämejärven, Veskelyksen, Kolatselän, Vieljärven ja Rajakonnun kylät. Talvisodan alla Neuvostoliitto sijoitti Säämejärven alueelle 56. ja 139. divisionan sekä niitä tukemaan yhden panssariprikaatin. Nämä osastot hyökkäsivät rajan yli Suojärvelle ja valtasivat Suojärven kirkonkylän 2. ja 3. joulukuuta 1939. Tässä vaiheessa Suojärven Hyrsylän mutkaan ja Suojärven pohjoisosien kyliin jäi lähes 2000 suomalaista. Heidän kohtalonansa oli viettää talvisota Neuvostoliiton vankileirille Kaimaojalla ja Interpol Selokissa eli Vasojärvellä. Siviilisotavangit palautettiin Suomeen toukokuussa 1940 ja siirrettiin heti karanteenileiriin Helsinkiin. Jatkosodan alussa suomalaiset valtasivat Kangasjärven kylän 24. elokuuta 1941 ja sieltä joukot etenivät Tsalkkiin ja Onkamukseen. Tuossa vaiheessa Säämejärven pohjoispuoliset kylät Kangasjärvi, Tsalkki ja Onkamus oli evakuoitu asukkaista ja myös nykyään ne ovat autioina. Kangasjärvestä etelään Veskelykseen menevän tien varrella olivat aikaisemmin Maaselkä, Savilahti ja Potkuselän nimiset kylät. Niissä asui 1930-luvun alussa karjalaisia ja myös joitakin suomalaisia. Näistä kylistä karkoitettiin kaikki Karjalan heimon asukkaat vuosien 1931-37 välisenä aikana. Samalla tavalla tyhjennettiin Veskelyksen ja muiden Säämijärven kylät suomalaisasutuksesta ja tilalle pakkosiirrettiin venäläisiä. Veskelyksen saavuttaessa maaperä muuttui kumpulevaksi. Veskelyksen kylän alueella on paljon pieniä lampia ja järviä. Kylä kuului aiemmin Säämejärven pokostaan, myöhemmin Prääsän piiriin. Veskelyksen kylässä oli ennen vanhaan useita kolhosin kauppoja, sairaala, synnytyslaitos, kansakoulu, keskikoulu ja rajavartiosto. Kylässä oli myös aikaisemmin oma ortodoksinen pappi ja oma tsatsona. Veskelyksen papit kävivät ennen Suomen itsenäistymistä kastamassa ja siunamassa vainajat Hyrsylän kylissä. Hyrsylän alue kuului 1920-luvulla Salmiin ja tuleman seurakunnan papista kävi harvoin Hyrsylässä. Hyrsylä siirrettiin Salmin alaisuudesta Suojärvelle vuonna 1931 ja samana kesänä Hyrsylän saatiin maantie Suojärven Suvilahdesta. Veskelyksen kylän talot oli rakennettu pääosin 1800-luvulla karjalaistyylisiksi, mutta käydessämme Veskelyksessä emme löytäneet näitä vanhoja karjalaistaloja ollenkaan. Pääosa näkemistämme talosta oli rakennettu 1930-luvulla ja 1990-luvulla. Veskelyksestä eteenpäin seuraavat kylät olivat nimiltään Miinalla, Kurmoilla, Uhmoilla ja Jessoilla. Jatkoimme ajamistamme päätietä eteenpäin ja matkalla Veskelyksen kumpuileva maasta muuttui tasaisemmaksi. Jessolan
kylään rakennettiin 1800-luvulla rakennukset maanteen ja Sämijärven rannan läheisyyteen. Maantietä levennettiin jatkosodan alussa ja nykyään maantie on todella hyvässä kunnossa. Jessolan kylä oli minulle lievä pettymys, sillä vanhoja karjalaistaloja oli kylässä todella vähän. Näimme niitä muutamia Sämijärven rannalla. Pääosa talosta oli neuvostoaikaisia, varsin huonokuntoisia ja kirjavasti maalattuja. Jessolasta näkee sen, mitä hyvää kommunismi on tuonut vanhoihin karjalaiskyliin. Jessolassa oli 1930-luvulla kauppa, kansakoulu ja sitä ympäröivissä kylissä 9 sasounaa. Jessolan ortodoksisen seurakunnan pappina toimi 1930-luvulla Vasili Antonov Sitkov. Jessolasta Peninkulma Prääsän ja Petroskon suunta on Sämijärven kylä. Kylässä oli 1930-luvulla sekatavarakauppoja, kirjakauppa, sairaala, kalastuskolhoosi ja pieni kirkko järven rannalla. Kirkon bolshevikit kuitenkin muuttivat 1930-luvulla teatteriksi. Ajan puutteen vuoksi jätimme Sämijärven kylässä käynnin toiseen kertaan. Korsan kylä oli Pieljärven suuntaan menevän maantien varrella noin 10 kilometriä Jessolasta etelään. Korsan kylä oli aikanaan Jessolan alueen kylistä suurin, ja kylässä on vielä nykyään kymmenkunta vanhaa karjalaisten 1800-luvun loppupuolella rakentamaa taloa. Nämä lienevät parhaiten säilyneitä karjalaistaloja Sämijärven ja Prääsän alueilla. Maantien varressa oli useita vanhoja taloja ja kävellessäni Korsan kujilla ihastelemassa näitä rakennuksia haistoin tuoreen tervan ja vastaniitetyn heinän tuoksuja. Ne toivat mieleen lapsuuden ajan kesät Ilomantsissa. Korsan kylässä oli 1930-luvulla kauppa, alkeiskansakoulu ja supistettu keskikoulu. Kollektiivin kauppaa piti kylässä venäläinen Vasya Uljanov. Hänestä eivät kyläläiset pitäneet, sillä kauppa oli auki miten milloinkin. Supistetun keskikoulun rakentaminen aloitettiin Korsaan jo vuonna 1925. Vuonna rakennettu koulurakennus valmistui syyskuussa 1935 ja sitä jouduttiin korjaamaan useita kertoja seuraavien vuosien aikana. Korsan keskikoulussa kävi yli 300 oppilasta ja opettajiakin oli yli 20. Keskikoulussa toimivat opettajana vuosina 1934-35 muun muassa Matti Koskela, Sylvia Anttonen, K. Heikkala, Paavo Larionov ja Jaatinen. Sekä Taskinen ja Jauhopää nimiset henkilöt. Koulun johtajana toimivat samoina vuosina Henttonen, Olahti ja Ludwig Metso. Huhtikuussa 1935 kylään tuli NKVD:n sotilaita. Ne keräsivät Korsan ja naapurikylän Rushoilan kylistä vanhukset ja lapset kuorma-autoihin. Karkoitettavaksi määrätyt siviilit siirrettiin aluksi Sämijärven kylään, jonne kertyi kuun loppuun mennessä yhteensä 400 henkeä. Petroskosta tuotiin rajakylin tavaraa kuorma-autolla ja palokuormana oli tuona keväänä usein karkotettavia karjalaisia. Petroskoissa nämä karkotettavat vietiin rautatieasemalle ja sieltä junilla Siperiaan. Näin jälkikäteen ajateltuna pakkosiirtojen yhtenä syynä lienee ollut se, että Aunuksen kylät anoivat vuosien 1919 ja 20 aikana suomalaisilta, että Aunus liitettäisiin Suomeen. Liittäminen ei tuolloin onnistunut, vaikka Suomesta lähti tuhansia vapaaehtoisia Aunuksen retkelle vuonna 1919. Suomi ja Neuvostoliitto salmivat yhteisen rajan paikasta vuonna 1920 Tartossa, ja sen mukaan Repola, Porajärvi ja Aunuksen kylät jäävät Neuvostoliitolle. Samalla Suomi sai Petsamon alueen itselleen. Näin olemme käyneet lyhyesti Sämijärven kylien historiikkia. Kylien historiasta on aiemmin julkaistu kirjoja. Nykyään näiden karjalaiskylien asutushistoriasta on vähän tietoa nykypolvilla ja tiedetään ainoastaan jatkosodan jälkeisiltä ajalta nykypäiviin saakka kylän historiaa.